haittaa ollenkaan. Miten selvästi välissä tarvitsee hyvää actionia vaan? No kaikki Will Be Back ja nämä ja oikein hienot Screen Overlayt ja MC huutamaan kaikki nimet ja... Minä tiedän, ei taideta olla ihan niin korkeilla menolla. Ei, nyt meillä on vaan hyviä matseja. Se saa kuvan kerran. Mene hakee makkaraa. En mä halua makkaraa, mene hakee makkaraa. Se maksaa muistissa. Siellä missä se ovi on auki, siitä vasemmalle. Kohta saadaan makkaraa. No niin, ja sitten onko legendaarinen Nylat aloitus Suomessa? Mikä? Tämä on hyvä. Wilson on saanut Gohenkon suosimaan Nylatin aloitusmatsiin. Siis tämähän tosiaan, niin kuin tässä heti alkuun nähdään, niin Gohenko ottaa heti sen käyttöön mielessä. On veijantanut panosta, kun toi laiva on tolleen vähän tilkissä, niin se noin neutraaleen bulletit menee aika mukavasti luodit just oikeassa kulmassa. Kyllä, ja mutta pitää muistaa, että meillä on traditional bulletit, että tuon neutraaleen kulmaa aika kulmaa. Tosiaan loserten puolella tämä häviää tässä matchissa joutuu lähtemään kotiin ilman pystiä. Se on karua, mutta ei kaikki voi olla voittajia. Täytyy katsoa, että miten pääsee. Gohenko tulee suoraan, se tulee backisin sieltä. Potkulla ylöspäin ei kiinnosta, vaikka siellä Wilson koittaa asettaa hoitota ansojaan mukaan kanssa. Hyvin Gohenko on saanut tämänkin aikaiseksi, mutta sen näkee, että... Tää on aika tasaväkisti sinänsä, että molemmat antaa ja ottaa samalta tasolta, samaan tahtiin. Kyllä, tässä on erittäin tärkeää se, että miten toi Gohenko juuri tuon Luman kanssa diilaa. Ja siellä tää tähti räjähtiä. Ei kumminkaan pääse sitä mitenkään rankaisemaan, kun Wilson ottaa hellin huomaansa ja heittää ulos tiimiltään. Kyllä, mutta kohta ihan juuri nähdään, kun Luma palaakin kertakaisin matsiin ja sillä onkin, ei ole ehtinyt olemaan väliä. Että... Sieltä ihan antaa, siellä ei kerran kaikki lähti Luma. Siinä antoi vähän takaisin tuota rakkautta, mutta ei se haittaa, kun Backer tappaa, mutta nyt mutta... on pelottava. Se oli oikein hyvä Erdogen. Se oli kyllä, tässä jälleen kerran animaatio näytti, että kyllä se osui. Peli sanoi, että ei osunut, niin ei osu. Se oli oikein hyvä erokki tältä kohdalla tosiaan, että yhtään aikaisemmin tai yhtään myöhemmin on ollut osumaan kyllä, aivan varmasti. Toi on rosanina, kun saa sen ylös, se on oi nyt on kyllä erittäin hyvä Witchstand, katsotaan saako mitä pitää Witchstandiin pääsee. Luma siinä vähän näytti, että vähän jopa ehkä lagilehmää tuon sivupeen, ei pääsi kunnolla jatkaan, mutta... Ai, Wilson missin puttaa itse kuolemaan. Wilson painaa vähän väärään suuntaan tuota ylös. Gohenko ottaa siitä ensimmäisen matsin, ja tämä oli niitä legendaarisia We Take Those-tilanteita. Kyllä, eihän siinä mitään muutakaan vaihtoehtoa ole kuin ottaa se voittoa. Kyllä, ellei jostain sitä halua nopeasti tappaa itseään ennen, mutta se on aika hankalaa niiden perheestä. Kyllä. Sillä näinkin Dreamlandin seuraava tulla varmaan. Joo, haluttiin ehkä vähän tällaiset standardisemmat kolme platformia käyttöön. Kyllä, Wilson luulee, että hän pystyisi käyttämään sitä lyötyä edustasi, mutta ei näin käynyt. Tällä kertaa ei ihan mennyt miten haluttiin, mutta ei se aina mene niin kuin suunnitella, mutta nyt toisaalta Wilson on ottanut selkeästi taas tässä erittäin vahvasti itselleensä tilanteen haltuun. Kyllä, Wilson on taas toi hyvä desyki käynnissä, että hän saa hyvän välin itsensä ja luvan hyvän väliin. Että... Ai ja siellä tulee erittäin mukavasti tuon molemmat Batwillin ja Witchstyle, mutta ei ihan saanut jatkettua tuota kompaa. Vähän oudosta kulmasta joutuu olla. Siinä kohden me yrittää tuota grabia, mutta se on taas enää... Ui ja sieltä tuli toi, mitä kannattaa aina varoa, kun Luma tulee takaisin, niin sieltä tulee niin helposti se Luman pikku liike siinä välissä. Ja... Kyllä, nyt oikeastaan voisi sanoa, että on tosi hyvä tilanne se näin kohdallisesti, että se on seuraava tappeliike, joka tulee, niin kyllä, se tappaa. Kyllä, sieltä Luma! Tässä kyllä. On huomaa, että Gohenko ei ehkä ihan ole täysin varma tuosta, että milloin toi Luma pystyy tulemaan noin, mutta... Ei sillä ei ole kokemus vaikka tähän matchupiin ihan niin paljon kuin haluaa, että ei tarvitsisi Wilsonia vastaan Wilsona kuitenkin tosi hyvä tällä koska toi on yksi asia, mitä pitää tietää Rosalinaa vastaan, että missä vaiheessa tavallaan se pystyy tekemään nuo kompot loppuun ja missä vaiheessa Luma saattaa olla sieltä ilmoittamista, mutta nyt siitä Witch Twist suoraan alusta, mutta ei saa jatkettua kuolemaan asti tuolta. Se on oikein
Nyt pitäis olla ihan absoluutisti oikein, hakihan se sen absoluutisti. Ja Ulmakin oli tuossa yksi säännös tosiaan. Nyt ei valitettavasti tuota suojelustähti, ei siinä päässyt antamaan tuota kovaa suojaa siinä, vaan on itsekin leivät. Oi, ja sieltä. Rosanellan jäpi on yleensä monelle hahmolle sanonut, että ei oikein pääse pois. Ai, ja toi jatkoi, tämä on ongelmallinen tilanne, koska Rosanella lasketaan tuohon. Siitä itsekin joutuu luma osumaan Rosalina. Näinkö se onkin? Kyllä, mutta siinä pitää olla tarpeeksi lähellä. Se on vähän sama kuin esimerkiksi jotkut tää Zaini ja nämä, jos sä sairaat, jos sä oot tarpeeksi lähellä. Se Wistime tekee jänniä asioita. Aivan. Se oli vähän huono lokaatio sinänsä, että ai paitsi, että... Saa sen jatkoa, mutta ei siellä Wilson oikein hyvin saa DSD-tä, eikö se pois siinä viimeisestä kuolle tappavasta Aeerista. Kyllä, ja oikein... Rohkea hyvä tekki, toi oli erittäin tärkeä tekki tossa Wilsonilta. Muuten olisi tainnut tulla aika varma kuolema siitä. Oho! Aika hyvin rohkeasti, mutta on koko ton niinku mostakin olemassa ollut tässä äsken, missä oli. Ei oikein pelota tällä hetkellä kohenkuun tekemisestäkään. Ei, mutta nyt taas molemmat alkaa olla siinä tappuprosenteilla, että kohta rupeaa taas väkeäkin tappamaan, paitsi että Rosanoma on hämäävän painava. Sinänsä, että hän ei lennä kovin pitkälle. Juu, se on toisaalta. Tuollaisessa galaksipeleissä kumminkin ollut, niin ehkä se on jostain sieltä repäästy tämä. Mä oon jälleen kerran paikalla sieltä. Sieltä tuli se Upsmash. Taisi pitää itse asiassa olla pelkästään Rosa, joka tuossa osu, että luma ei ollut ihan tarpeellinen, mutta... Ei, siis se vähän näyttikin, mutta niin kuin sanoin, että ei se luma aina pakollinen. Ei, se auttaa varsinkin aikaisemmin voimaan se tuo, mutta kyllä tuo Rosalina itsekin lyö ihan tarpeeksi kovaa. Sitten mennäänkin oikein tasaiseen 1-1 tilanteeseen. Ai. Tässä matchissa mä ymmärrän täysin, että molemmat halterit, koska tää on molemmille erittäin hyvä kenttä. Molemmat tappaa niin mukavasti tässä kentässä ylöspäin omilla liikkeillään, että tässä saattaa olla aika nopeita tappoja tässä matchissa. Kyllä saattaa jopa nähdä silleen, jos toi viisi sanotaan apeereita, niin on hirveän hyvin vielä tässä matchissa. Ei oo, tossa äskeisessä matchin varsinkin Kohenko oli tosi hyvin oikeastaan saitoo tuota Wistimea aina niissä tärkeissä tilanteissa, että aika hyvin pystyi lukemaan, että milloin sieltä tulee liikkeelle viisissä. Ja nyt oli kyllä aika nopea tappo tuota lumalle, että luma kuoli ihan prosenttidamageen. Niin sieltä tulee apeer... Ei, mutta ei ihan saa sitä viimeistä sivuteita konnektaamaan kunnolla, mutta sitten lähdetään uudelle reissulle, kokeillaan uudelleen. Oi, melkein on nyt sama siitä. Kutsu ehkä luman vähän liian aikaisemmin lähemmässä. Mutta nyt on taas tää tilanne, että Rosalina on sun alapuolella. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja sinulle itseasiassa tästä traneet. Oi, ja nyt se tapahtuu. Maki tuossa kohden kerran aikaisemminkin tuolla tuossa alussa, kun edeltä matkassa toi tosiaan se sivu B:stä, kun siitä voi tehdä sen normaalin jatkopotkun. Tai sitten sen voi kanseloida tuolla Upsmashiin, niin se on tuollainen pieni air dodge-rätti, että jos sitä oletaan, kun se tulee, niin se nopeasti demonien yrkki hoitaa homman ja lähdetään ratossa ääni. Ei kolmattu tosi sivu B itse kanssa. Rosalina on joskus vähän jännä hahmo. Backrowilla ulos, lähteekö Virsson haastamaan, mutta ei ole oikein vähän järkevää. Kyllä, sinne on edellä voinut yrittää, mutta mieluummin odottaa, että luma tulee takaisin, että saa parempia iskoja osiksi. Kyllä, nyt on jälleen kerran eskoja tilanne niin varsinkin, kun kohdinko tuli tuolta alta, että ei ihan osu kuva Virsson. Tämä on niin kuin tuossa tilanne. Tapetaan! Toi oli kyllä jännä tilanne. Vähän yhdenlainen DG. Ei kauhean usein näitä tilanteita, että dash-attack tappaa. Ei, tää oli vielä... Minun mielestäni loppujen lopuksi aika matalaa prosentilla. Joo, ei oltu missään punaisella prosentilla tai kolminumeroisessa. Mutta tämähän on vaan näin se pitääkin tehdä. Että näitä vähän jännempiä oppuita pitää aina silloin tällöin hakea, koska jos se tulee yllätyksenä, niin siinä saattaa käydä näin, että äkille se tulee niin yllättävä tappua. Näin se on. Saat tähän mentää ja kolmas matsi on tekäyntiin. Heti matsi alkaa Wistimella ja siitä lähdetään pienelle matkalle ylöspäin 33%. Ei ne mitenkään kauhean isoa määrää, mutta kyllä se pelkästään se ensimmäinen, että no, ensimmäinen liike Wistimataan, jos vähän vaan sattuu. Se on syömiessä. Kyllä. Ai, nyt näyttää pelottavalta kohenko vastaavasti. Legendaarinen Bayonetan selkisrakkuus tapahtui ja ei ihan onnistunut noin spesiaalien konnektaus, että olisi päästy ylös. Se on mun mielestä Bayonin paras liike.
Se on kyllä, se on kyllä. Aina jotenkin hienoa nähdä, miten hahmoilla on parhaimmista recovereista on jotenkin, ei onnistu siinä. Mutta ei tämä näköjään kohjaa haittaa ollenkaan, sieltä heti lähdetään takaisin ja oi, ja sieltä tulee uudelleen. Vau, wow, mikä ja, luku. Ja tankki jää perään. Kyllä wow. kohdalla ei kyllä sua äskenen haittu ollenkaan. Kyllä, siis vau, wow, mikä luku. Näin perissä sitten oli sivuveestä, eikä käyttänyt sivuveen omaa jatkoa, vaan siitä vaan upflashiin. Totesi äskeisessä matsissa, että Wilson meni siihen jo kerran, niin kokeillaanpas toisen kerran tapahtuuko tämä luku. Kyllä, oho. Siinä vähän molemmat heiluttelevat käsiään tyhjään tilaan. Toinen grabilla, toinen upshotilla. Joku jännä tervehdys, mutta me katsotaan mitä tapahtuu, kun he tulee etsimään aggressiivisuutta saamuun alasta. Ja sitten lähdetään jälleen kerran Wilsonilla. Hyvin kyllä pystyy väistämään pahimpia kombojatkoja tuolla ylhäällä. Kyllä. Se tulee järjen perään. On hankalaa, että Wilson erittäin järkeästi käyttää aikaisen apteen. Tuossa jos olet mennyt yhtään alemmas, niin siellä kyllä Gohe oli valmiina siihen alempaan rekoreen. Siellä Airbendia luettiin, ei ihan päästy jatkamaan siitä. Ja sieltä luvaan nyt kyllä Gohe on näköjään alkanut oppimaan, että ei ehkä hän kannata kauhean aggressiivisesti olla. Ja siitä se tuli. No, se oli vaan aperi. Se oli vaan aperi. Rosalina ei tosiaan ole mitenkään kauhean painava ja oli siinä kyllä prosentteja aika paljon. Oltiin jo aika korkealla kuin siinä kolmannen ylimmän platformin yläpuolella jo oltiin. Voin sanoa melkein, että Wilsonilta oli huono veto mennä lylattiin ensimmäiseen matsiin. Sekin voi vähän olla, mutta siinä kyllä enemmän otti se, että se ensimmäinen SD siinä vähän kyllä häiritsi sitä matsia. Kyllä. Seuraavaksi. Ja seuraavana matsina, jo tuo chatissa on vähän huudottu matsin perään, nähdään seuraavaksi Solo Battle vastaan Nokkys.